Olisikohan pummeja? Kyllähän Jaden Hallissa on. Näistä videosta tulee varmaan 20 parttia. Mikäs siinä? On joku näistä videosta, mutta oli varmaan sitten 200. Voisko olla? Muistan, että kohta tulee 200 täyteen. Oi, missä on pummi? Missä on pummi? Oi, missä on pummi? Missä on pummiinen? En tiedä, ottaako sillä paljonkaan. Täällä kyllä näy yhtäkään pummia. Miksi kajetin? No ei takaan kajetti. Miksi se orken veri kelpaa? Grow. No. Tehän nyt silleen, että mä pisän off-camina. Etin off-camina ne Nightshadeit ja Argonilaiset. Mä otan nauhoituksen mukaan ne Argonilaiset kuitenkin. Tai toisaalta. Tehän tämä ensin. Just who is the night mother? Se on jo selvillä. Ollut jo pitkä aika. Hei, olisiko sinä Argonet? Joo. Teladrill. Oletko sä? Hei. Taas siitä kädessä kiinni. Et. Sä olet joku... akka vaan. Olisikohan tää... kuulossa pitänyt tehdä ennen... kun mä tapoin Tainialva ja nää. Ei, sit mä en usko heidän ole paljon paskaakaan tää vampyyri. Aika täälläkään oo ketään. No siinä on Kashiitti. Tuolla on taas tullut nää takas. Vai kävinkö mä heittämässä ne silloin joskus? No jaa. No joo, mä harjoittelen, käyn juttumassa Nightmatterille, homman Nightshadeit, Argonilas Bladia, tämä tosiaan ainakin mukaan, kun mä homman sen Argonilas Bladi, mutta joo. Treenan tässä tämän kanssa ja hetken aikaa. No niin, the truly skillful fighter learns to block with shield and weapon. Diligent practice has made you a journeyman at blocking. Blocking no longer damages your weapon or shield. Blocking with your bare hands will cause opponent to recoil a bit, although you take full damage from the attack. Eli kyllä. Tässä hetken aikaa on tapellukin. Se sai just multa puolet pois, kunnes hiilasi ja... nyt siltä hajosi ase. Hei, anna mä ottaa se. Ai niin joo.
Ota hetki. Tää on hyvä harjoitusta myös tätä varten. Tosin reparhammerit kyllä loppuu aika nopeasti sitten tämän takia. Humper Robe. Sekin näin mä hajoo. No joo. Antan toisille takaisin. Ole hyvä. Ota se. Noin. No mennä tän. Ai niin joo, tän nautiksen voisi ottaa sikrakaa pois. Joo, nyt on ikävä kyllä käynyt niin, että. Joka kerta kun mä yritän ladata tän savein, autosavein tai quick savein, peli kaatuu. Jos mä otan nyyn, niin se kyllä päästään mut pelaamaan. Peli kaatuu siinä latausvaiheessa. Mutta kyllä, mä vielä äsken tätä vielä pelasin ihan mukavasti täysin. Mä kokeilen vielä ranklata tätä. Joo, kyllä mä pystyn tällä Chellyllä pelaamaan. Chelly. Tää on vähän tämmönen cheat-tyyppi. Ei helvetti. Mä en pysty millään niinku pelaamaan tolla Let's Play -tyypillä. Nyt on vissiin sitten siinä, että Let's Play taisi olla sitten siinä. Ei jumalauta. Täytyy kokeilla kanssa kone uudestaan, jos ei silloinkaan vielä auta, niin kokeillaan asentaa Oblivionin uudestaan ilman modeilla ja tälleen näin. Kun multa puuttuu se Oblivionin uninstall-tiedostokin, kun se aina katoaa sieltä pois. Ei jumalauta. Kokeillaan vielä. Eli mä nyt avasin tämän näin. Vissiin saattaa käydä niin, että video korruptoituu, kun tämä tulee. Jep. Tää kaatu. Eli käynnistin koneen uudestaan. Nyt kokeillaan. Kun mä tässä kohtaa jotain yritin käydä hakemassa sitten, että samalla kun tää peli oli päällä, niin tää peli tietenkin tavanomaisen tapansa kaatu sitten tai friisas, kun olin Windowsissa. Ehkä se saattoi vaikuttaa, mutta eihän näin enää pitäisi vaikuttaa. Tämähän pitäisi vaan korruptoitua. Enkä ottanut mitään modeja pois päältä tai pistänyt lisää tai mitään, että tää ukko vaan korruptoitui. Siellä kokeillaan viimeisen kerran. Et jos ei lähe. Mene. Toimiko tää? Kun näin uudelleen käännetty auto. Yes. Jotenkin olisin kyllä pikkusen olisin toivonut, että tää olisi ollut, tai sitten ei. Nonniin. No on nyt se virheilmoitus. Eli ikävä kyllä nytten täytyy sanoa, että Oblivion ohi. Sain onneksi main questin tehtyä ja arenan tehtyä. Vähän turha kyllä, että Dark Brotherhoodin sen tehtyä. Voisin toivonut saavani sen Makeskuildin tehtyä ja Fighterskuildi. Fighterskuildi en kyllä koskaan muuten tehnytkään. No joo, ainakin main questin sen tehtyä. Kyllä pikkusen harmittaa, mutta sekin mä myös toivonkin tätä. En silleen toivonut ennen kuin tää nyt alkoi tällöin tekemään, mutta se nyt meni vielä. Tai korruptoitu. Tai se ei save, mutta se tyyppi korruptoitu jostain syystä. No,
yksi Let's Play vähemmän taas. Aini siitä tota... Ninja. Mä yritin sitä eilen sen Oblivionin jälkeen nauttaa. Mä pääsinkin siinä aika pitkälle ja... Sitten kun mä saisin pois, niin tuli häriä siihen hyperkami, että se korruptoi tai jotain vastaavaa Fromera, että ei toimi. Ja sitten mä yritin monta kertaa uudestaan, eikä auttanut. Ja jos mä oon kokeillut tämän viimeisen videon jälkeen nyt kokeilla sitä N-Ninjaa, jos se ei lähde käyntiin, niin mä otan ihan kunnollisen uuden Let's Playin. Joo, anteeksi tästä ja kiitos, että olette seuranneet. Oliko mulla vielä muuta? Eli Oblivion oli tässä.